Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea. Minä! Elsa, paljon onnea vaan. Älä toivo liian kova, ettei mene toiveen rikki. Hyvää syntymäpäivää. Missä sä olit muuten? Mä vaklasin Anttia, kun se lähti. Et kyllä ikinä arvaa. Poliisiasemalla. Mitä sä teit? No, me oltiin salastadikalla ja sit poliisit tuli sinne. Ja sit mä hyppäsin kympistä. Etkä hypännyt. Hyppäsin! Onks mä koskaan valehdellut sulle? Oliks Tommikin siellä? Oh joo. Teittekö te kielareita? Tiedätkö kuule edes mitä se tarkoittaa? Kyllä mä tiedän. Ensin laitetaan kielet yhteen ja sitten tälle. Älä saa hyviä! Et sä oo kuullut, että me aviolapset ollaan paljon kokeneempia kuin muut samanikäiset. Kuules nyt senkin avioerolapsi. Mä sulle näytän, kuka tässä on kokeneempi. Kiitos kuolemaa! Saapas!